Voiko sen tehdä ilman leikkauksia? Edustaja Orpo. Arvoisa puhemies! Edustaja Lindtman, tuottavuuden parantamisella, tehokkuudella ja leikkaamisella on iso ero. Haluaisinkin... Niin, demarit ei tätä ymmärrä, sillä on vissi ero. Mä haluaisin kysyä valtiovarainministeriltä, että te olette nähneet kaikki luvut, kaikki ennusteet. Miltä näyttää sote-rahoitus loppuvuoden osalta ja tulevina vuosina? Meidän väki ikääntyy, kustannukset tulee nousemaan. Ja kun teidän omistakin papereista näkee sen, että tämä sote-järjestelmä, joka on laadittu ja hyväksytty, se ei tule vähentämään kuluja, vaan se tulee perusuraan nähden lisäämään kuluja merkittävästi. Niin pärjätäänkö me ilman sitä, etteikö tuottavuutta paranneta, oteta käyttöön uusia tapoja hoitaa tehokkaammin ihmisten palveluja? Voisitteko ihan kertoa, että miltä se ennuste näyttää? Saadaanko ne rahat riittämään? Ja voitteko kertoa se demareille, että ei riitä, jos ei tehdä uudistuksia? Edustaja Juvonen. Ja edustaja Juvosella.